Oikein mukavaa torstai-iltapäivää ja tervetuloa Hurrikaanin otteluennakon pariin. Hiukan ollaan vaihdettu studion paikkaa, mutta pärjätään me tälläkin kertaa Miro Leinosen kanssa studion puolella. Eli käsittelyssä on huominen peli Kokkolan Tiikereitä vastaan. Miro, summataan hiukan tätä sun omaa alkukautta. Viime kaudella pääsit jo liigarinkiin vähän niin kuin haistelemaan mukaan, mutta tällä kaudella sä pääsit myös pelaavaan kokoonpanoon. Niin miltä tämä homma on tuntunut? Ihan mukavaa ollut. Viime kaudella oli jossain pieni maistiainen sen loppukauteen ja nyt tosiaan päässyt paljon paremmin mukaan. Ja niin kuin sanoit, niin on tullut enemmän peliaikaakin, mikä on ollut mukava. Missä, kun mestaruusliigassa pääsit kentälle, niin mistä löytyy vielä niitä parannettavia juttuja ja miltä kaikkinensa liigavauhti on tuntunut? No varmasti joka osa-alueella on parannettava. Itse tarvii saada paljon enemmän terävyys jalkoihin, liikkuvuus ja tällaista näin. Uskon, että sitä kautta sit yleisesti peli alkaa paranee. Pikkuhiljaa tehdään töitä se eteen. Sinäkin edustat Hurrikaanissa sitä kokematonta osastoa, sitä nuoruutta, mutta sitten löytyy kuitenkin, joukkoista löytyy kokeneita, niin kuin kentän puolelta löytyy Kaatrasalon Aku ja sitten tietysti valmentajat Jussi Heino ja Inoslav Grinic on kokeneita kavereita, tietää vähän miten lentopalloa pelataan, niin kuinka paljon tämmöiset kokeneet kaverit pystyy neuvomaan? No erittäin paljon. Esim. Jussi ja Ino tuossa sanoin, niin paljon enemmän niin kuin teknisiä asioita. Eilenkin oltiin varmaan tuntisalilla muiden jälkeen, harjoiteltiin erilaisia juttuja. Se ei ollut jälkiistunta? Ei, oli ihan reeniä vaan. Oliko niin. Se niinku sellaista lentopalloilijan tukiopetusta? Joo, sellaiseksi sitä vaikka voisi kutsua. No, mitä asioita te kävitte tukiopetuksessa läpi? No vähän lyöntitekniikka oli, ja vähän harjoiteltiin syöttämistä, pieni viilailui siellä. Ei sen kummoisempaa. No meillä on alkukausi ollut alamäkeä, sitten on ollut ylämäkeä, sitten taas vähän alamäkeä ja ylämäkeä, mutta nyt oikeastaan viime viikon aikana, vaikka se välttämättä kaikki vielä tuloksessa näkynyt, niin se taso on vähän ruvennut, että hyvän ja huonon päivän ero ei ole enää niin valtava, niin kertooko se paljon myös siitä, että nuori joukkue alkaa olemaan niin kuin jo joukkue isolla jiillä? No siitä just, että ollaan viime aikoina saatu reinejä viety paljon paremmin läpi, on ollut enemmän porukkaa paikalla ja niin siellä se näkyy ja sitten pikkuhiljaa nuo asiat, mitä ollaan kesästä lähtien harjoiteltu, niin ne alkaa pikkuhiljaa loksahtelee kohille. Siinä se näkyy se. Huomenna Loimaalla Hurrikaani ja Tiikerit kohtaa nimenomaan Loimaalla pelatuissa ottelussa niin 23. kerran. Aikaisemmissa pelissä Hurrikaani on voittanut 15 matsia ja Tiikerit 7 kertaa täällä Loimaalla. Niin onko tämmöisellä vanhoilla historioilla mitään merkitystä, kun pallo nousee ilmaan huomenna? No ei varmaan. Uudet joukkueet kumminkin molemmilla. Niin, ei varmaan ihan hirveästi. Tiikerit on Hurrikaanin kanssa liigan nuorimpia joukkueita. Itse asiassa 22 ikävuotta on joukkueen keskiarvo kummallakin Hurrikaanilla ja Tiikereillä. Niin mitä muita yhtäläisyyksiä näistä joukkueista löytyy Hurrikaanista ja Tiikereistä, mutta kun toi ehkä jollain tavalla nuoruus ja innokkuus? No, onko pelitavassa jotain samoja elementtejä? En osaa nopeasti sanoa, mutta joukkueiden värit ainakin vaikuttaisi olevansa. Joo, no se mennään tuolla mustalla ja keltaisella, ne on samat asiat. Sitten me tiedetään, että Tiikerit on pelannut alkukaudesta jopa yllättävänkin hyvin ja löytyy sieltä 5, niin miten tämmöistä ennakkosuosikkia vastaan täytyy lähteä huomenna kotisalissa pelaamaan? Miten Tiikerit kaatuu? Minkälaisella pelillä? Pitää olla heti alusta asti valmiina pelaamaan. Tähän niitä asioita, mitä ihan just tullaan käymään läpi tässä meidän palaverissa. Ei mitään sen kummoisempaa. No Hurmos-peli oli vähän samanlainen testi kuin Tiikerit-peli huomenna. Eli Hurmos oli silloin suosikki, on ollut kauden positiivisia yllättäjiä. Se peli oli kivuton 3-0 kotivoitto, niin samanlaista tulosta lähdetään huomennakin hakemaan. No joo, tietenkin. Kokkolassa otettiin pataa silloin alkukaudesta. Niin varmasti halutaan kostaa se tappio, että kyllä uskon, että voita haluaa huomenna. Niin siinä oli, Kokkolan pelissä oli tietyt mahdollisuudet viedä sitä
ottelua pidemmällekin, neljättä erää pidemmälle. Siinä oli neljännessä erässä mukava johto. Muutenkin, kun sitä peliä seurasi, Kokkolan peliä, niin näytti siltä, että se oli tunnetta kentällä. Verkon kummallakin puolella tuli vähän tuuletuksia ja tuijotuksia ja semmoisia hyviä juttuja, mitä saisi enemmänkin nähdä, niin onko niitä huomenna luvassa lisää? Jäikö meille jotain takataskuus vielä, mitä täytyy huomenna huudella? No en tiedä. Ymmärsit, mitä ehkä vähän huudeltiin Verkon läpi, niin vissiin saatiin sovittua pelin jälkeen, mutta kyllä varmasti jotain on vielä. Jotkut asiat vielä kaivelee. Sitten Miro vielä loppuun, että mitkä asiat taas huomenna saattaa olla ne ratkaisevat jutut, jos halutaan, että kolme pistettä jää Loimaalle? Missä meidän täytyy olla paljon parempia kuin Tiikereitä? No ylipäätänsä. Meidän pitää saada heidän hyökkäyskuria. Meidän pitää olla kurialainen tuossa torjuntapelissä ja meidän puolustuspelissä. Se on ollut meillä se asia, mitä nyt on hangattu pitkään. Ja se kun saadaan toteutettu, niin mä uskon, että pystytään voittamaan huomenna. Selvä. Kiitos Miro. Me jäädään jännittämään. Huomenna siis pelataan Hurrikaanin Loimaa Kokkolan Tiikerit. Jos et paikan päälle pääse, niin ruutu televisioi lähetyksen tuttuun tapaan. Ja sitten muistutetaan vielä maanantaista, tulevasta maanantaista, eli itsenäisyyspäivästä. Silloin Loimaalla järjestetään Trombilandia, lasten tapahtuma. Tervetuloa Hirvihoviin kello 10 alkaen. Me laitetaan Miron kanssa tästä lähetyspakettia ja mennään iltapäiväkahville. Kiitos.